No niin, morjesta huomenta vaan täältä markkinoilta. Täällä alkaa olla pikkuhiljaa markkinatunnelma päällä. Pääsin tähän pajamies HP viereen. HP ei ole vielä tullut paikalle. Tuossa vastapäätä on Pesola Antti myymässä pihvilihaa. Käydään jututtaa vaikka Anttia tässä ennen kuin markkinaiset varsinaisesti pärähtää käyntiin. Mulla on täällä harvinaisuuksia myynnissä. Vain ja ainoastaan kaksi kappaletta, muki numero 1 ja muki numero 2. En tiedä tuleeko koskaan lisää noita. Sitten on noita tarroja ja noin. No niin, nyt me tultiin tähän näin iloisen miehen äärelle ja sulla on hyviä makkaroita tässä. Vielä ei yhtään, mutta kohta rupeaa tirisemään. Toivot tätä iltapäivää myydessä muutamaa tässä pois. No niin, minä lupaan tulla syömään ainakin vähintään yhden. No hyvä, kiitos. Justiin tuli hotellin aamupalapöydästä, niin vielä ei mahu, mutta kyllä se tästä vajuna. Iloksi minä muuttuu. Tervetuloa tänne Kiuruvuille. Näihin Metsolan kinkereihin. Tässä on Pesolan pihviliha. Evvätä tänä päivänä tarjolla. Ne on vähän akkoa päällysmiehenä sitten joku lähtemään tästä hieman hommiin, mutta onneksi ei ole omat kuitenkaan. Sillä tavalla helpottava tilanne. Elikkä tässä on niinku makkaroita, on 3 eri sorttia on sitten myytävänä. 90% lihapituosuudella. Kyllä. Sitten on pyttipannua. Pesolan. Ne on sitä varten tietetetty makkaroita, että ei ole mitään. Joo. Ja sitten on säädykkeitä, on myytävänä kebappi ja palavilihtyistä makkarapakettia voi ostaa. Joo. Mulla on hankala paikka tuossa vastapäätä. Tässä nälkä varmaan koko päivän. Ja jotta sen pikkasen tuoleksi tuulettaa koko ajan. Kyllä, kyllä. Hyvä. Minä no jatkan matkaa. No niin, kiitos, kiitos. Kiitos. No niin, terve, terve. Mitäs mies? Mitäs tässä? Metsämies. No, tuli lähettyvä. No niin, kyllä. Tulitko sinä tänä aamuna vai eilenkö tuli? Tulin tota ihan tänä aamuna. Joo, minä en jaksanut aamulla aikaisen lähteä. Minä tulin jo eilen. Joo. Täällä haahuilin. Ei ollut vielä illalla kettää tässä. Ai jaa, niin taisi vaan. Nukuin tässä teltan alla. Niin. Ai niin. Ne on innokas, on niinku. Joo. Fani on niin makko. Niin, kato sitä, kun on vähän nuorempi kuin sinä, niin vielä innokkuutta riittää. Niin. Ei sitä meikäläisellä alkaa jo into vähentyä. Niin. Kyllä. Sä oot lähtenyt jo hirmu aikaisin. 20 on vielä 6 ajeille. Joo, minä olin vielä tyyny pää alla. Kerkesin siinä aamupuurot keitelle. Joo. Sitten läksin. Kyllä. Ja on hyvä keli ajella, mutta aina tuolla sumua. Joo. Sitä on nyt ollut kyllä aamussa. Kohta taitaa tulla lettuvuo. Onko sulla joku pöytä tässä vai? Ihan mä tulla Ranen kanssa, on tulla tien toisella. Okei, okay. Mä oon HP:n kanssa tuossa. Se ei vissiin vielä tullut paikalle. Ei siinä mitään, hyvää messupäivää. Joo, samaten. Tänne saattaa porukkoa nyt tulla jonnin verran. Kyllä mä luulen. Mä laitoin oman kanavalle pienen kyselyn. Ja oikeastaan vähän sen perusteella tein ihan viime hetken päätöksen, että lähenkö vai en. Joo. Mä ajattelin, että jos 10% vastaa, että lähtee, niin se oli 9-11, se vähän keikku siinä. Joo, eikö ole ihan. No eilen oikeastaan päätin. Tämä on oikeastaan varmaan viimeinen lämmin tämmönen viikonloppu. Eli mistä kylmänne sitten aika nopeasti. Joo. Viikonlopun jälkeen. Oon tätä riittänyt tässä. Ei haittaisi vaikka jatkossa. Viimeksi oli popcornia tekemässä, mutta en. Nyt en ottanut popcornikonetta muuta. Myydään tuolla noita mukeja on siellä ja kelloja ja muuta. Niin. Raneita on sinne myytä. Joo. Mulla on 2 mukia. Ja on harvinaista. Mä oikein numeroinen 1 ja 2. Sinun pitää myydä kun tuo huutokappo keisariin, niin kato sen pannun aina myötä tonnilla. Ai niin. No se voisi ollakin ihan hyvä. Nein huuat. Kyllä. Onko historiallinen hetki, kun sait noin hienot letun viuhakkeet siihen? Joo, niinpä taisi olla. Lähetänkö porukalla tuonne? Lähetään vaan. Joo. Anna tämän letun. No niin, täällä on ainakin yksi kasvo, kenen ehkä tunnistaa.
sä oot joku farmari Guerty. Joo. Menikö melkein oikein? Kyllä se siihen suuntaan. Kyllä. Mikä se on fiilis? No en minä tiedä, jännittää hän tuo, että pitääkö piiloon mennä. Jaa, no täällä on hyviä piilopaikkoja. Minä illalla kiertelin tässä, niin esimerkiksi tuohon suuntaan kun lähtee, niin siellä löytyy hyviä piilopaikkoja. Kirkkoon mennä istumaan torni. Kyllä. Joo. Sulla, onko sulla pöytä tässä jossain? No vai ei itse asiassa vaan... ole, kun en minä tuonut mitään mielestä tänne. Mulla oli, mä tein eilen päätöksen itse lähteä tänne ja äkkiä haalin vaan jotain, hetkinen, mitähän mulla on? Niin. No jotain pienillä ja tarroja ja vähän avaimenperiä. En minäkään anna mitään roipetta ottoa, kun immeiset näkyy ne omat romunsa, kun ne viepi ne romunkeiden no, niin, luusseja. Niin, näin niin, sitten ohjelman niistä. Kyllä. Joo. Ei siinä mitään. Hyvää messupäivää. Jes, samaten teille. Nyt täytyy tunnustaa oma tyhmyys. Ja tässä oli vieressä tämmönen toinen suuri tuppupelta. Ja otetaanhan tämmöset näin. Samanlainen romunkeirre ja tässähän näitä romuja on. Siinäkö on? Kyllä. Murrauta ja mitä siellä on. Vähän on. Ja joo. Kokkeille siinä on tämmönen kevyt moottori, sähän voit kokkeilla. Otahan sinä tämän, niin saadaan narulle. No ohaan tää ihan. Se on sulle ihan miehen kokoon. Tää on tämmönen hyvin ergonomisen oloinen. Kyllä, ja ihan pyöriessäkin on ihan sillä käsien hieronta tullut kanssa. Joo. Nyt ei passa kokeilla, kun on vaan shortsitilassa. Kyllä. On kyllä ihan. Paljonko tossa on tehoja? Tuota. Käskehän minun ihan luntata, kun en oo ihan... Se on... Joku varmaan kysyy sitä tämän päivän aikana. Joku muukin kuin minä. Se on minusta 96 jo. Joo. Kyllä. No ei sitä minua tarvi, Martin tarvi ehtiä. Eihän minä, ei kerinyt kaikkea. Niin tässä sulla on tämmönen pieni kevyt kuljetuslaatikko. Se on täydellinen, siinä on kaikki osa. Tuo näppärä kantaa mehtään. Kyllä, tämä voi ottaa ihan. täällä on ihan täydelliset kaikki. Joo. Tämä on ollut palokunnalla joskus. Niin just. Sitten sillä pystyy, siinä on erikoisena, että sinä pystyt leikkaamaan. Siihen tullaan erillinen, pystyy laikkaleikkuri laittamaan. Okei, okay. Katosta pääsee läpi sitten vaikka. Kyllä, siihenhän se niinku on. Joo, kyllä. Eipähän sinä mitään. Minä jatkan pikaa kierrosta, kohtahan nämä vissiin virallisesti kyllä alkaa, niin on tulla omalla stänni. Minä etiin sulle sen tehoon, niin voit tulla päivälläkin sinne. Joo, no niin, joo. No niin, täällä Oraneilla näkyy jo hirmuinen kaupankäyntipuumi menossa. Joo. Morjesta vaan. Terve vaan. Paljonko tuli? 14. Sulla oli korttikäyrä. Korttikäyrä. Kuvataan salaa kaikki PIN-koodit tästä näin. PUK-koodit ja kaikki. Kyllä. Sitten täällä on näköjään moottorisaha taiteilijakin. Onko itse taiteilija tässä? Kyllä. Huomenta päivää vaan. Haluatko ihan pikaisesti kertoa? Kyllä. Ei mitään. Joo, Iisalaamista olen minä ja 10 vuotta moottorisaha veistoa on takana ja tässä nyt tänä kesänä silleen merittäjä, että moottorisaha veiston kakkonen olen tuossa no niin keitellä. Heinäkuussa oli kisaati siellä. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja sitten siinä oli vielä pikakisa ja sitten siinäkin yleisö äänestää sen voittaja yksi kappale, niin siinä voitin myös sitten. Joo. Siinä. Hieno homma. Tässä on tämmösiä karhuja ja tässä ruppui tänä päivänä tulemaan tuosta sitten lisseen niitä karhuja. Ja tässä on jo tämmönen aihio, on tässä karhupieto. Karvotusta vaille ja alapuolen käsittelyä vaille. Leppää vai tervaleppää? Leppää. Joo. Onko nämä kaikki lepästä tehty? Joo, kyllä. Onko se sinun mielestä paras puu veistellä? No se on ainakin sinne pehmyt ja näppärä tämmöisiin pikkutuotteisiin, mutta sitten joo, tietysti kun ruvetaan isompia karhuja tekemään, niin kyllähän se kuusi on jo leppi, niin, kuusi on semmosia ei, hyviä. Ihan niin isoja niin leppiä ei ole kyllä niin vastaan tullut. Niin, ja sitten se leppäkin halakella, tietysti halakella onhan se kuusi puukki. Joo. Kaikkihan ne halakella, mutta tämä vielä enempi halakoo tämä joo leppä. Kyllä. Tuo on ollut itselläkin mielessä vähän, että voisi joskus kokeilla, mutta niin tämä kaikkea, mitä voisi kokeilla, niin ei kerkiä kaikkea. Kyllä. Hyvä, kiitoksia. Joo, eli Instagramista löytyy hashtag Art Kuokkanen tuommoisesta osoitteesta, niin
Ja sinä teet näitä tilauksista kanssa? Kyllä, voin tehdä etätilauksista. Kuin... Lisäksi siinä on jo kaikkien hoksokkaan, niin semmoisia kantotöitä myös voidaan tehdä. Eli jos jo pihassa on semmoinen puu, niin, joka kaadetaan poikkeen, ja sitten siihen voi semmoisen muiston sitä puusta, vaikka sitten se kuoritaan ihan juurta myöten siihen maahan. Teetkö sinä niitä kantohommia? Näitähän voi rahtina lähettää ympäri Suomen, mutta onko sulla niissä kantohommissa joku toimialue, mitenkä kauas lähet? No, en ole sillä lailla piättänyt, mutta nyt se pitää sitten katsoa se tapahtumassa. Niin, joo, kyllä. Kyllä. Ei mitään, hyvä. Kiitos. Yksinäin allapäin saavun kukkien luo, poimin ne armalein, anteeksi saa. Siitä, terve, terve, pääsit paikalle. Sinun vaan täällä jo huoteltukin. Sinun paikka on kulma tässä. Voit sinä mennä sinne soittamaankin varmaan, ei ne varmaan bändin pojat pistä pahaksi. Tuolla kötti rannalla on kuusi puu, siellä ylvänä seisovi vai. Sieltä ylemmäksi yltävi kuin metsä muu, varjo pimeän luo. Kasvamme taittumasta kestää se saa, kun vartija se kotiani varjo. Kesän laululinnat oksillensa rakentaa, suojan niille tarjo. Vakava ja voimakas, joka uhkailet myrskyjä vain. Eipä oppisimme kestämään sun tavallas, elon tuulia ain. Vaik vasta tuulen elämässä tuiverta, epä mieltäni mitenkä se on pajamiehellä mennyt päivä? Lippiskauppa on käynyt. Yllättävän hyvin on kyllä mennyt, en osaa ollut tämmöstä vastaan. Jaa. Sinäkin tunnistit heti. Niin minä tunnistin heti. Ja sinäkin tunnistit minut heti. Tää oli ihan hämmentävää. Niin. No niin, täällä on työn vääressä kaivuri Juha. Meinaisikö toiselle tosiaan? Kyllä, se pitäisi tänään aamuna yhden ja no, minä meinasin ensimmäisen nyt. Ei muuta kuin menehän tuo jonnuun. Kahvilippua mulla. Vaipasta tuen elämässä tuiverta, teepä mieltäni ei sittenkään saa voittaa. Aina toivoa mä tahton aikaa parempaa, joka kerran koittaa. Mulla on tässä Heikki Makes ja tuo saman tien pätkäsi. Ei se murrikka maana. Niin murrikka. Mulla ei ole tuota suoletinta tässä. Niin. Kun välillä ei muista omaa nimeä. Välillä kun ei muista omaa nimeä, niin kyllä tämä on vaikea. Tuossa joku kysyi, että ootko sinä puutukkurima. Että nyt kun kysyt tuolla, niin minä en kyllä ole varma. Minulta kävi joku kysymys, että onko minä HP. Joo, ja sitten yksi kysyi metsämani. Yksi kysyi, että ootko metsämani, mä en vielä ainakaan. Niin ei tämä ole ihme, jos minä en sitten teitäkään muista. Mutta eihän me ole tavattukaan ennemmin livenä. No sinua en ainakaan ottaa. Joo, minä en ole tavannut kumpaakaan, mutta sinun kanssa on ollut kyllä on puhumista. Mekin jossain oltu jutussa, mutta kyllä. Niin, ei näillä hetkellä. Ei näillä hetkellä.
Tiedekiläiset kojuu. Tämä on jo melkein henkilökohtaista. Kyllä. No mutta täällä on porukkaa tosiaan ollut todella paljon ja mustana tämä piha, että nyt on tämmönen hengäystauko ja kello taitaa olla 14.12. Ne on kahden kahvilla, kyllä ne kohta taas tullut. Tuota, en oo käynyt vielä tuolla pianolopaikalla, laulun raikkaa täällä ja soitto. En oo uskaltanut vielä itse tuota mikkiä. Kävi se mikki tuossa niin lähellä, että ois voinut laulaa riekästä. Niin, me vähän oteltiin tuossa HP:n kanssa, että milloin sä menet sinne laulamaan. Se on siinä ihan meidän vieressä, niin me ei kuule mitään. Joo. Nyt tulee Jouni tuota. Niin, näkyy. Jouni pahoinen aikkeen, ei kun palaat. Se ei palaa, niin saa palautetta. Se ei uskalla tulla tuota kameraa eteen. Joo. Mitä sanoo illan isäntä? Hirveen näköistä kuin kahdella kimpärillä tuo jätä. Joo. Mulla on tuossa ammuntamoodi kohta päällä. Näetä tässä nostaa niinku tällä vaan. Mut justiin kehuttiin, että mukavat ollut kinkerit ja kauppaan käynyt hienosti. Ja saapahan kulut pois kuitenkin, vaikka mulla tämmöstä niinku pientä lahjatavaraa. Mut se oli oikea valinta multa kyllä taas. Turhaa tulle isoja kamppeita. Sulla on kyllä tosi kalliit kulut yllä. No. Paljon se 5 tonnia. 5 tonnia se tuota niin... Mulla oli 5 tonnia se palakkio tänne. Niin. Joo, niin aiko 5 euroa antaa. Vai siellä sait niin vähän? Niin. No sehän mehän puhuttiin, että niin halapa. Niin, niin kyllä. Mä kato, nämä lähtee viestin täällä. Kyllä mulle tarvittiin tuplahintaa tästä. No niin, tätä mä pelkäsin. Uh-huh. Joo, sä oot taas useet. Nyt se on jotain puhuttu. Joo, kiitos. Sukunsa viimeinen tanssi
paljon. Vanhoja poikia viisekkäitä, mies sekä hylje kumpikin on. Joo, täällä on nyt tämmönen, täällä on murrikkamani ja metsämani. Miksi pitää olla maneja kaikki? Pitäisikö mun olla heikkimani? Niin. Niin. Niin, en tiedä. Se vaan lähti, tuli vaan mieli ja murin palmari. Mikä se oli? ABC. Ei se muista itsekään sitä. Minä ennen sanoa, kun se mennä nykänäkin väärin. Kuerty. Se olisi paljon helpompi sinne näkkäimessä. Minä joskus katsoin, että siinä olisi se näppäimisten toinen rivi näyttäisi olevan. Niin. Se on taas se. Mutta mieleen jäävä on kyllä tuokin nimi. Ensimmäisen kerran, kun mietin tai löysin tuon nimen farmari, niin että mitenköhän tämä on. Se jäi niinku mieleen heti. Joo. Sillähän se on hyvä nimi. Kyllä. Joskus se olisi sattunut. Niin. Ensimmäiset yritykset ei sattunut, kun ne oli jo käytössä, mitä minä silloin niin kanavataan laitoin. Sitten se vain piti jotain tempasta sinne. Niin. Se vaan löysi. Ja sitten. Se tuli sitten. Joo. Mulla ei onneksi ollut käytössä, sai kerralla. Mm. Niitä ei ole montua murrikkamaa niin sitten. Ei ollut ainakaan vielä. En tiedä, monta maniahan niitä löytyy, mutta niin. Mutta ei me olla toisiamme tiettäkseen syöty, vaikka ei monta mania on. Niin. Se jokaisella vähän niin kuin se samojakin katsojia, mutta sitten myös sitten eri. Kyllä, kyllä. On, kuitenkin jokainen omalla persoonalla, jokainen oma persoona. No on, ja pitää olla. Minusta meitä on, se on, niin. Tos, se on ehkä se niin kuin suola, että on niin, paljon erilaisia. Niin, että se että ei näytellä mitään. Kyllä, ei. Jos vituuttaa joskus, niin se vituuttaa niin sitten. Niin. Tai eihän meitä koskaan. Ei, harvakselta itse joskus noin. Minä en ole kertoa. Siis sinä? Niin. En ole kyllä kertaakaan huomannut sinun kanavalla. Niin. Se on se K18 lukko, niin sillä ei aina. Niin, sillä ei ainakaan. Mutta, että se on niin kuin tämä on hyvin harvinainen. Kyllä, niin. Se on niin kuin. Niin kyllä sinne mahtuu monenlaista. Ei se ole mun mielestä keltää pois, että siellä on niin kuin paljon sitä tarjontaa. Kuka ei tykkää toisesta, se tykkää toisesta. Niin, ja jos joku ei tykkää kaikista videoista, niin ei niitä ole pakkokaan. Niin. Ei missään. Niin. Monet sanoo, että kyllä ei he ollut tämmöistä kahtoa. No älkää kahtoa sitten. Tässä niin on jo monta valita sitten, että jos ei minun käy. Niin ja varmaan kyllä. Ja mennään seuraava, kun olet sama ihmisen tubetus, joku video kiinnostaa ja toinen ei. Eihän kaikkia voi aina. Ainakin mulla on niin paljon erilaista kaikkea, että saatan kuvata vaikka kirjasta videon jostakin, jos luen sen. Niin. Eihän se totta kai, mutta se saattaa kiinnostaa taas eri ihmisiä. Kyllä. Se on niinku. Se on hyväkin, että siellä on vähän vaihtelua sitten, kyllä, ettei ole yhtä ja sama. Paitsi jotkut sitten sanoo, että pitäisi olla hirmu tiukasti, pitäisi rajata se. Että. En ainakaan itse henkilö. Minusta se on hirmu työ sitten. Minä haluan ainakin, joo, että se on elämä. Niinpä. Mm. Ja se itsellä se on vähän semmoista, kun se on aina kameran mukana. Niin se on semmoista. Tullo sitten mitä tullu. Joo. Ja aina tullu. No tullu. No varmasti. Niin. Sitä on muuten tullu. No se on niin. Se on niin. Taitaa tulla monta kertaa päivässä. Niin kolmekin. Kolme videoa päivässä on läpi kesään tullut. Joo. Siinä on jo ihan se on niinku ihan saavutus. Minä en kuitenkaan kun yhden on sunille yrittänyt. Kesälomalla tuli ehkä yksi, joskus kaksikin. Joo. Kyllä minä hattuva nostan, että kolme päivää vähän. Siinä voi aikoo, voi sanoa toiset eppii minne, mutta kyllä se aikoo mennä. Ihan varmaan. Kokeilke, joka ei pian. Ei se on niin helppo, kun laitat kamerat ja ruppet, niin ei siinä mennä. Ei se helppo, jos saisi aina kuvata, että joku muu tekisi sen työt ja pääsisi vaan kameran kanssa. Ne. On ihan eri helppo. No valitettavasti, kun ei kuvausryhmä eikä editointiporukka. Ei joo. Se on tehtävä kaikki itse. Niin. Kuvauksen vielä tekisi, mutta se editointi, se on työlästä. Toisaalta minusta se on hauskinta se oikeasti. Se on se tarinan tavallaan. No joo, kyllä. Ja siinä sitten niin paljon sillä pystyy niin tekemään sillä kuva osalla. Niin. Meikäläinen ainakin on niin käytännön sillä editoinnissa, mutta onhan on nyt joku kuitenkin onnistunutkin aina omasta mielestä. Näin itselläkin aika yksinkertaisia hänen lapukuilla. Kyllä, mutta paljon sillä pystyy niin tämmöinen amatöörikin tekemään sillä editoinnin. Että kun niin sä pystyt leikkaamaan ja liittämään tavallaan sen, niin kun osat vaan kahtoa sen kohdan, niin sä pystyt aika hyvin sitä tarinaa muokkaamaan. Niin, että sä saat näitä huonoja, jotka olet varmasti niin haluaa. Niin sillä tavalla joustavaksi sen tarinan, kyllä, jos pätkin vaan se kuluu koneet. Kyllä. Eteenpäin. Jees, me jatketaan turinointia tässä, joo, näin vielä. Ei sulla enää takkiakaan, miten se voi tyhjä olla? Mitenkä se on männy maa? Se on tyhjä takki, kun se niin kun otin sen pois päälle. Ennen niin, se oli täysi takki. Männeikö ne kaikki? Minä kuulin ainakin joku sanoa, että se on lippulakin tämmönen laatikko tolokulla. Pittekö tämä paikka? Pittää, mutta vielä jäi laatikolle. Rahto on tuo. Ovista ja ikkunasta. Niin. Puoli metriä on rahoa hiluksilla. Niin. Sopiiko kaikki tuot paallaamisulakka ees? Niin. Sopiko lavalle kaikki seteet? Ei. Takahuttvarissa osa. Se ei nyt sovi se minun se laakeri sun. Soppii, sitä tuli hakemaan. Aijaa. Oletko sinä vähän se jo kotiin? Kohta lähden.
Joo. Niin se pitää varmaan itsekin. Pitää ruveta minun näitä romuja pakkoon. Minä sitä ne joutana kuvaamaan vielä sekuntia. Katta kuvatkee työ nyt perkele. No, kyllä me kuvataan. Neljällä kameralla hoopetaan. Niin, niin. Eikö se riitä, jos me kuvaat, jos nää... Eri kanavilta voi katsoa se eri kuvakulma sitten. Samalla tunne on silloin. Niin. Paljonko sitäkin jo aikaa? Pari vuotta. 40 vuotta. Joo. Ootko sinä mukaan sen ikään? Minä olen pitänyt sinä nuorena miehen. 50 täti just. Ei sitä usko. 4 vuotta minua. Nuorempi on, niin. Niin on. Se on kun nuo terveelliset elämäntavat. Onko minä nyt vanahin tästä porukasta? Onko farmari minkä ikä? En minä. Vähän vielä 40. No, joo. Onko minä sitten vana, vanhus harmajaan päin? Niin. Tuhansia vuosia vanha. Niin, niin. Paljonko sinä olet? Minä 54 täytän nyt. No kyllähän sinä sitten oot. Joo. Mulla tuli 37. Siinä osaa sulla miten likainen tai puhais, jos minä kannan sen tässä tuonne auton. Minä voin rukkasilla kantaa sen. Sinun. Kanna rukkasi. No niin, täällä aletaan ollakin jo valmiita lähtemään kotia päin. Tässä on justiin vielä hieromassa puutukkien kanssa kauppaa. En tiedä, tuleeko sitä, kun ostaa täällä rahaa. Myyjällä jo. Myyjällä tavaraa, mutta... Myyjällä jo tatsi kunnossa. Niin, kyllä. Mutta sanotaanpa heipat tonne ja tilatkaa ihan näitä kaikkia. Tilatkaa kaikki. Kyllä. Kanavia ja muutakin. Yes, morjens. No niin, otetaan tähän loppuun vielä, kakussa on vielä vähän virtaa, niin tuota semmoset loppukiitossanat. Kiitoksia kaikille, ketkä kävi siellä meikäläisten jututtamassa ja en muista varmaan puolienkaan nimiä ja tuota, että mistä oli, mutta porukkaa oli Seinäjoelta ja Ilomantsista ja mistähän kaikkialta oli. Tietysti siitä lähistöltä oli, Kiiruveen lähistöltä oli, Iisalmesta oli joku ja vaikka sun mistä. Oliko peräti jostain Raumalta vai Turusta astikin joku ja mitähän kaikkea. Kiitoksia uusille tupetuttavuuksille, hyvistä keskusteluista ja tosiaan katsojille. Ja minä ajelen kotia kohti tässä nyt ja palataanpa taas sitten aiheeseen johonkin seuraavalla videolla. Morjens.